Joulun 2003 välipäivinä Metsähallitus lähetti Excelin, joka sisälsi 8 kuormaa. Varastopaikat sijaitsivat Pudasjärvi-Kuusamo välillä. Eipä silloin olisi uskonut, kuinka suureksi tämä kasvaa. Q-Team ja PK-Ylaatu on saanut alkunsa perustajansa Matti Kilpeläisen aloituksesta. Yrityksen perustamisen taustalla oli Matin huomiot alan tarpeista. Hän oli puutavara-autoilija toisessa polvessa ja Kuorma-autoliiton tehtävissä. Matti oli innovatiivinen kaveri, joka näki laatujärjestelmän hyödyt, järjestelmällisen toiminnan hyödyt ja sitä kautta pystyy perustelemaan myös asiakkaille sekä kuljetusyrittäjille että teollisuuden asiakkaille sen, miksi kannattaa lähteä laatuympäristöjärjestelmiä rakentamaan ja kehittämään ja jatkuvan parantamisen tielle. Alkuvuosina Valtimon metsäoppilaitos oli tärkeä asiakkuus. Matti oli perustamassa sinne ensimmäistä puutavara-autokuljettajien ammattitutkintoon johtavaa koulutusta. Oli mukana kouluttamassa, mutta myös hankkimassa kaikki ajoneuvot ja kalustot sinne koulutustarkoituksiin. Laatu- ja ympäristöjärjestelmät nostivat päätään 90-luvun lopussa niin metsäteollisuuden, koneyritysten kuin muidenkin kuljetusyritysten alalla. Laatujärjestelmävaatimukset lähti tulemaan metsäteollisuudelta ja toki siellä varmasti metsäteollisuuden asiakkaat maailmalla vaativat näyttöä siitä, että asiat tehdään laatu- ja ympäristöstandardien mukaisesti. Sitä kautta Matti lähti kehittämään yhdessä Lukkari Jussin kanssa standardin mukaista kevyyttä ja käytännönläheistä järjestelmää, jossa otetaan kaikki asiat huomioon. Sitä kautta PK-Ylaatu pilotryhmä lähti liikkeelle 96 ja siinä päästiin sitten sertifiointiauditointeihin 97 vuonna. Se oli tärkeä ensiaskel PK-Ylaadun synnyssä. 1900-luvun lopulla menin ohjelmointikoulutukseen ja siitä sain työpaikan ja Kilpeläisen Matti osti sitten ohjelmistopalvelua sieltä. Ja kaiken onneksi sain sitten projektin vetämään sitä ja se itse asiassa oli PK-Ylaadun ensimmäinen versio, jota lähdettiin kehittämään. Isähän aloitti 60-luvulla autoilun ja sieltähän tämä toiminta on lähtenyt liikkeelle. 70-luvulla on tullut puutavara-ajo. Sehän aloitti maidonajolla, mutta 70-luvulla tuli puutavara-ajo mukaan. Ja minä tulin mukaan 87 joulukuussa. Ostin osuuden siitä kuljetusliikkeestä. Sen jälkeen velipoika tuli 10 vuoden päästä vuonna 1997, osti taas isän osuuden tästä kuljetusliikkeestä ja sitä kautta on sitten edetty 2000-luvun alussa osakeyhtiöksi ja
siitä lähti oikeastaan meidän yrityksen kasvu sitten liikkeelle. Verkoston alkujuurethan on siellä 94, jolloin muutama 10 yritystä lähti mukaan näihin hankintakoulutuskuvioihin. Ja Matti sai idean siitä, että yritykset tarvii enemmän apua ja myös myynnin apua, ja sitä varten hän esitteli tälle yrittäjäryhmälle Kuusamossa vuonna 2001 idean, jossa Q-Team-verkosto perustettaisiin. Ja siinä yritykset antoivat kommenttinsa, että tämä on hyvä asia ja tästä on heille hyötyä, ja silloin päätettiin Q-Team-verkosto perustaa ja päätettiin tehdä tämmöinen franchising yhteistyösopimusmalli. Ja siitä kaikki sai alkunsa. Nimeksi muotoutui Q-Team, joka tulee Quality Team sanoista, eli laatutiimistä. Ja toki siellä taustalla on se Q-Team-verkoston laatuympäristöjärjestelmien ylläpitäminen, jolla sitten taataan verkoston kehittyminen ja asiakkaille se, että asiat on lakien ja standardien mukaisesti laajasti hoidettu. Niin kuin puutavaran kuljetus oli aika lailla sidottu niihin yksiin toimeksiantajiin. Ja se meidän mielestä sitä piti muuttaa. Ja me ruvettiin hakemaan sitten muutosta siihen, että se on tavallaan nykyisellään puhutaan riskien hallinnasta. Eli se riskien hallinta oli silloin meidän ajatuksessa sitä, että me ei voida olla vain yhden asiakkuuden varassa. Siinä vaiheessa tuli Q-Teamin mukaan sitten Matti Kilpeläinen, alkoi houkutella. Se asui meillä naapurissa tuossa aikana, ja Matti aina vinkkasi, että miksi et voisit tulla mukaan tähän toimintaan. Ja sitä ruvettiin miettimään ja katsottiin, mitä hyötyjä sitä meille voisi olla, ja sillä tiellä ollaan. Sen, että miten ne hyvät kuljettajat saadaan pidettyä tässä työssä, koska tämä on perusluonteeltaan kausiluontoista hommaa. Eli talvella on aina kiire, ja siellä kaukana takavuosina oli kesät niin, että silloin ei ajettu juuri ollenkaan puuta. Ja sitten tultiin tähän myös tämän Q-Teamin myötä niin, että tässä on monta asiakkuutta, ja se mahdollistaa myös sen, että sitä kalustoa voidaan pyörittää tehokkaammin ympäri vuoden. Q-Teamin ja PK-laadun toiminta kasvoi vuosituhannen vaihteeseen tultaessa, ja havaittiin, että tarvitaan uudet koulutustilat. Alkujaan toimitilat sijaitsivat Matti Kilpeläisen omakotitalossa. 2000-luvun vaihteen jälkeen metsänvartijatila Pajuniemi tuli myyntiin, ja Matti Kilpeläinen näki siinä oman visionsa. Pajuniemen kartanossa tarkoituksena oli, että saadaan asiakkaille majoitustilaa heidän käydessään Vuokatissa, ja saadaan tietenkin toimistoväelle hyvät olosuhteet ja myös hyvät koulutustilat. Siellä järjestettiin koulutuksia ehkä noin kerran viikkoon tyyliin, ja majoittujia oli kyllä harvasen viikko sitten sekä yhteistyökumppaneita että muita asiakkaita. Muistan, kuinka 2003 joulun välipäivinä Metsähallitus lähetti ensimmäisen kuorman 8 kappaletta, jota sitten nuppineulalla asettelimme kartalle, ja sitä kautta jaoimme sen pohjoisen yrittäjille. 2004 lähti ensimmäiset logistiikkapalvelut Q-Teamin toimittamana liikkeelle. Ne lähti tuolta Koillismaalta, ja ensimmäiset asiakkuudet oli siellä Pölkky ja Metsähallitus. Ideana jo sieltä alusta alkaen se, että joustavilla pienyrittäjäresursseilla saatiin asiakkaille laajalla maantieteellä joustavat palvelut aikaiseksi. Ja nämä asiakkuudet on kantaneet tänne päivään kasvaen hieman vuosien varrella.
Ensimmäisenä vuotena yrityksiä oli noin 30 mukana ja siitä vuosi vuodelta yritysmäärä lähti kasvuun niin, että se on tänä päivänä noin 130. Q-tiimi on Metsähallituksen näkökulmasta helppo yhteistyökumppani, koska se on iso toimija. Me tehdään kuljetustilaukset Q-tiimille ja Q-tiimi sitten ohjaa niitä alihankkijoille, niin se on meidän kannalta helppo. Yrittäjämäärän kasvaessa niin asiakasohjeiden toimittaminen urakoitsijalle ja urakoitsijoiden kuljettajille on äärimmäisen tärkeää, että sillä lopputyön tekijällä on tarvittavat ohjeet ja toimenpiteet työnsä suorittamiseksi. Enää Metsähallitus ei ohjaa autoja, vaan me ohjataan yrityksiä. Ja nyt kun Q-tiimi on tämmöinen iso yrittäjä, niin he on joutunut sitten rakentamaan se oman niin kuin kuljetusten ohjausjärjestelmän. Ja se on helpottanut meitä paljon. Se kuljetusten ohjaustyö, niin se on siellä Q-tiimin sisällä. Ajattelin, että ei tätä enää nuppineulalla ja seinäkartalla hallita, vaan tähän täytyy olla ohjelmisto. Ja 2006 julkaistiin sitten Q-tiim logistiikkajärjestelmä raakapuukuljetuksen ohjaukseen. Q-tiimin verkosto toimii laajalla alueella ja isolla volyymilla, niin meille siitä tulee hyötyjä sillä tavalla, että silloin tällöin tarvitaan joustoja, niin ensimmäisenä kysytään niitä joustoja yleensä näiltä isolta toimijoilta, kuten Q-tiimiltä. Ja yleensä heillä on mahdollisuus tarjota näitä joustoja. Ja se helpottaa meidän toimintaa kyllä. Moniasiakkuus se on yksi. Kun on isoja kokonaisuuksia, niin niitä yksin on erittäin vaikea hallita ja siinä on erittäin hyvä työkalu tämä Q-tiimin, että siellä on isoja kokonaisuuksia, joissa on hyvä olla mukana. Ja silloin sä et ole yksin. Puhutaan yli 1,5 miljoonan kuutiometrin kuljetusmääristä vuositasolla. Ja kun Metsähallituksessa puuta ajetaan semmoisen reilu 6 miljoonaa kuutiometriä, niin tästä voi jokainen laskea, että Q-tiimi kuljettaa tästä niin kuin merkittävän määrän. Asiakkaiden suuntaan volyymi on kasvanut. He on osaltaan mahdollistaneet sen, että on pystytty kehittämään toimintaa, logistiikkaa, tehostamaan sitä ja se on äärimmäisen tärkeää ja hedelmällistä yhteistyötä ollut. Vuonna 2014 ostimme yhdessä Pasi Korhosen ja Harri Pääkkösen kanssa Q-tiim liiketoiminnan ja 2016 PK-laatuliiketoiminnan. Samana vuonna toimitilat siirtyivät Snowpolikseen Vuokatin hotellin kupeeseen. Sukupolvenvaihdoksen mahdollisti sitoutunut henkilöstö. Leinosen Marko on vastannut IT-osa-alueesta, järjestelmien kehittämisestä ja Pääkkösen Harri sitten Q-tiimin logistiikan operatiivisen puolen kehittämisestä. Meillä on ollut hyvä yhteistyö ja se jatkuu. Se yhteenliittymän myötähän sitten tuli yhteishankinnat ja nehän oli niitä ensimmäisiä, mitä ruvettiin käymään läpi, yhteispolttoaineostot ja rengasostot ja nykyisellään myös kalusto ostetaan sillä lailla, että ollaan porukassa, kilpailutetaan. No meidän yhteistyö Q-tiimin kanssa se on varmaan aika lailla sieltä ihan Q-tiimin alkuajolta saakka ollut Q-tiimillä ja Volvolla semmoinen aika vahva yhteys ja se on muuttanut muotoa ja kehittynyt monellakin tavalla siinä vuosien varrella, että se on ollut sitä ensiksi tietenkin pelkästään kuorma-autokauppaa ja sitten sitä jälkimarkkinaa siinä yhteistyössä verkostoasiakkaiden kanssa. Ja ehkä sitten voisiko sanoa tämmöisiä viimeisimpiä kehityskaaria, mitä viimeisen 10 vuoden aikana vaikkapa, niin
aika paljon tullut näihin ajoneuvoseurantoihin ja polttoainekulutuksiin, ympäristöraportteihin, energiansäästöön, siihen sitä koulutuksellista yhteistyötä on tehty aika paljonkin. Se kuvaa hyvin jo sitä, kun takavuosina niin ensimmäiset vakionopeussäätimet tuli, niin siellä naurettiin, miten huonoja ne on, ja kun ne ei ymmärrä, se tekniikka ei ymmärrä sitä, mitä pitää tien päällä tehdä. Ja nyt ollaan siinä pisteessä niin, että se tekniikka nauraa jo kuskille niin, että se kuski ei ymmärrä, mitä pitää tehdä. Eli tämä tilanne on kääntynyt päinvastoin, että kuljettaja pääsee paljon helpommalla, kun pistää vakionopeussäätimen päälle. Se on toimivampi kuin se kuljettaja, se jo ajattelee pitemmälle. Kyllä sitä raportointia ja kuljettajakoulutusta, niin sitä tehdään ja sitä tarjotaan kyllä, että pyritään löytämään siihen ratkaisuja siihen, että se valinta Vetteriin, valinta Volvoon, niin toisi tullessaan myös sitten sitä säästöä siihen kuljettajan ja kuljetusyrittäjän liiketoimintaan. Kyllä Volvo hyötyy ja Vetteri hyötyy suurista kumppanuuksista varmasti paljonkin sen, että ehkä joskus saadaan asioita sovittua enemmän kuin yksi kappale kerrallaan, kun tehdään sitä yhteistyössä, mutta myös se näkyvyys, kun ollaan toimittajana suuremmalle kokonaisuudelle, niin silloin saadaan myös sitä näkyvyyttä tuolla alalla yleensä ja miksei myös mediassa paremmin sitä kautta. Ja mun mielestä meillä on ollut niin hyvin hedelmällinen yhteistyö Q-tiimin kanssa ihan läpi vuosikymmenten, että siinä puolin ja toisin on muistettu kumppania, kenen kanssa töitä tehdään, ja se on kai se yhteistyön tärkeä puoli. Loppujen lopuksi suomalainen kuljetusbisnes on aika pienten yritysten toimintaa. Varmaan keskikokoinen kuljetusliike on edelleen alle 4 autoa, mitä Suomi päällänsä pitää, niin sikäli Q-tiimin verkosto on meille merkittävä toimija. Kuljetusalalla päästöjen vähennystavoitteet on tulevina vuosina suuria. Me ollaan Q-tiimissä yhteistyössä pitkäaikaisen kumppanimme Nesteen kanssa alettu käyttämään uusiutuvaa dieselpolttoainetta eli MyDieseliä. Tulevaisuudessa myös muut käyttövoimat ovat tulossa, niin kuin vety, sähkö, kaasu tällekin raskaalle puolelle, ja totta kai niiden kehittymistä seurataan tiiviisti. Aika paljon käydään keskustelua vaikkapa vaihtoehtoisten polttoaineiden ympärillä tällä hetkellä, eli nythän meillä nyt esimerkiksi tähän Q-tiimin tärkeäseen raakapuukuljetuksiin löytyy jo kaasukäyttöisiä kuorma-autoja, mitkä likipitäen täysiä kokonaismassoja pystyy kuljettamaan, niin niiden ympärillä on käyty keskusteluja, ja uskoisin, että varmaan sieltä ensimmäisiä sellaisia konkreettisiakin tapahtumia tulee olemaan, ja miksei myös niin sähköisten voimalinjoiden osalta myös löytyykö joku hanke, missä ehkä täyssähköinen kuorma-auto voisi olla vaihtoehto. Vielä mennään hetki näin, mutta kyllä se jokin muoto tähän tulee, mikä muuttaa tätä, että ilman muuta. Enkä näe sitä huonona, että kyllä tekniikan pitää kehittyä, ja olko se sitten mikä tahansa onko se sähkö tai kaasu tai mikä se on se muoto, mihin voitaisiin olla menossa, niin en näe mitään esteitä sille. Ympärillä oleva maailma muuttuu, ja tämä muutos on niin kuin välttämätöntä. Se on Metsähallitukselle välttämätöntä, tulee hiilensidonnat, energia-asiat, että millä polttoaineilla ajetaan. Tämmöiset asiat tulee jatkossakin pysymään esillä ja entistä voimakkaammin. Ja Metsähallituksen puunkuljetuksen hiilipäästöt, niin niillä on tosi iso osuus koko Metsähallituksen hiilipäästöistä, niin tätä meidän pitää pystyä vähentämään. Ja tiedän kyllä sen, että Q-tiimi koko ajan miettii näitäkin asioita ihan kehittämishankkeiden kautta ja sitten myöskin ajotavan seurannan kautta. Niin tämmöinen kehittämisote, niin tämän toivon, että se jatkuu. Q-tiimin palveluille on ollut kysyntää, ja tulevaisuudessa eri vaatimukset muun muassa vastuullisuusasioiden osalta korostuvat, ja me halutaan olla niissä edelläkävijä ja kouluttaa, ottaa huomioon koko verkostolaajuus siinä, ja sitä kautta uskon, että meillä on tulevaisuudessa hyvä mahdollisuus tehostaa ja parantaa kilpailukykyä edelleen. Nämä Q-tiimin päivät, mitä he järjestää vuosittain, ja sielläkin minäkin olen joitakin kertoja käynyt. Ensinnäkin pääsee näkemään näitä Q-tiimin alihankkijoita. Näkee, että miten nämä alihankkijat ovat niin kuin ammattitaitoisia,
ovat siellä hyvällä päällä, eli se on merkki siitä, että Q-tiimissä asiat hoidetaan hyvin. Ja sitten on jäänyt mieleen muun muassa tämä kehon koostumusmittaus oli erässäkin päivässä, itsekin kävin siinä. Eli niin kuin henkilöstön hyvinvoinnistakin siellä pidetään huolta. Tulee mieleen Q-tiimistä, mikä on heillä vahvuus, niin on luotettavuus. Eli ei tarvitse meidän sitten jälkikäteen katsella, että onko puu liikkunut vai ei, vaan he on sen liikuttanut ja ammattitaitoisesti vielä, että heillä niin kuin henkilöstö on ammattitaitoista. He on niin kuin määrätietoisesti yritystä johtanut ja heidän tietojärjestelmiä, henkilöstöä, laatupuolen toimintoja myöskin ja sitten niin kuin laajentanut myöskin muille urakointialoille kuin kuljetukseen. Että on meidän näkökulmasta iso ja luotettava ja laadukas kumppani. Kyllä mä mielellään näen meidän yhteistyön jatkuvan ja tiivistyvän entisestään siitä seuraavat 30 vuotta. Että mielestäni paljon on tehty, mutta vielä voidaan olla paljon parempia ja vielä voidaan kehittää ja tuoda sitä tehokkuutta kuljetusyrittäjille ja ennen kaikkea, että Q-Team-verkostona Q-Team-yrittäjät pystyy heidän omia asiakkaitaan palvelemaan vielä enemmän, koska se lienee meille se tärkein asia, että asiakas voi hyvin, niin silloin mekin yleensä pärjätään kohtuullisen hyvin. Ensinnäkin onnittelen tietysti Q-Teamia tästä 30-vuotistaipaleesta, että se on pitkä taival. Ja sitten on ollut mukava nähdä, että Q-Team on kehittynyt ja kasvanut. Metsätalouden intressit ja yrittäjien intressit, ne on niin kuin samansuuntaisia, että me ollaan tässä samassa veneessä, niin uskoisin, että siinä mielessä meillä on niin kuin hyvät edellytykset niin vie tätä toimintaa yhdessä eteenpäin. Oikein paljon onnea 30-vuotias Q-Team-verkosto sekä Volvo-verkoston että Vetterin puolesta. Tosi lämpimät onnittelut ja on ollut mahtavaa olla mukana. Varmastikin likipitäen kaiken sen 30 vuotta ja toivotaan, että niitä vuosia tulevaisuuteen riittää meillä yhteistyössä vielä vaikka kuinka paljon. Tänä vuonna 2024 PK-Ylaatu on elänyt jo 30 vuotta. Juhlavuoden kunniaksi päätettiin lähteä uudistamaan ja kehittämään PK-Ylaadun brändiä. Näin PK-Ylaatu on jatkossa Reseni Oy, joka tarjoaa ratkaisukeskeisiä palveluita asiakkaille. Reseni on ratkaisu. Siitä on jo muutamia vuosikymmeniä ja oli muuan isäntä möi metsää sillä lailla, että se oli lehmihaan takana hakkuu ja siellä oli isot pinot puuta ja ohjeet tuli niin, että lehmihaka pitää kiinni aina kun sinne mennään. Ja kävipä sitten niin, en nyt muista, olisinko se sitten ollut minä vai velipoika ja se lehmihaka jäi auki ja käytiin kuorma tekemässä ja lähdettiin sieltä pois. Sitten pistettiin kyllä haka kiinni, mutta seuraavana päivänä soi puhelin, että ei pojat, ei tällä lailla, että kun sovittiin niin, että lehmihaka on kiinni, niin oli jäänyt se auki ja lehmät oli karannut sitten sinne mettään. Niistä emännistä pitää huoli. Niitä ei saa juoksuttaa siellä metässä. Ja siitä on pidetty kiinni nyt sitten, että pidetään lehmihat kiinni ja pidetään emännät tyytyväisenä. Mikä on Q-Teamin salaisuus? Niin Q-Teamin henkilökunta kuin verkoston yritykset ja kuljettajat ovat sitoutuneet puhaltamaan yhteen hiileen, kehittämään toimintaa uudelle vuosikymmenelle. Itse olen nähnyt verkoston kehittyvän tässä 20 vuoden aikana ja tulevalle vuosikymmenelle odotamme uusia asiakkaita ja mahdollisuuksia.